Nouseeko Yhdysvaltain presidentiksi Donald Trump vai Kamala Harris? Tilanne on äärimmäisen tasainen ja vaaleihin aikaa enää vajaat kaksi viikkoa. Nyt studiossa Helsingin Sanomien toimittaja ja Yhdysvaltain entinen kirjeenvaihtaja Anna-Sofia Perner ja Yhdysvaltain historian ja historian professori Markku Ruotsila. Tervetuloa teille. Kiitos paljon. Joo. Anna-Sofia, kerropa nyt, että, että tuota, mikä se Gallup-tilanne on tällä hetkellä? Ainakin nuo vedonlyöntitilastot näytti suosivan juuri nyt Donald Trumpia. No, mä, mä en seuraa vedonlyöntitilastoja, ää, ja Gallupit on aivan tasan. Niin kun, että kun, kun seuraan, nauroin just aamulla, että kun seuraa amerikkalaista keskustelua, niin mä oon oppinut paljon uusia fraaseja sille, että mikä on, kun tilanne on ihan tasan. Ne mm. kenneet, Näköjään ne, ne toss, kaikki tämä käytetään. Kaikki no niin, jos ihan saisit miljoonan dollaria, jos veikkaisit, että seuraava presidentti, niin kuka, kumpi hän olisi? Uh, no ehkä miljoonasta veikkaisin Trumpia, mutta okay. molemmat on aivan, aivan mahdollisia. Entäs Markku Ruotsilä? Se on suurin piirtein sama vastaus, eli kaikissa kyselyissä ollaan virhemarginaalien sisällä Harrisin johto. Jos katsotaan keskiarvoja, niin on, on yksi tai alle yksi prosenttiyksikkö. Um, valtakunnan tasolla ja noissa vankiliosavaltioissa melkein jokaisessa Trump johtaa, mutta se ei välttämättä tarkoita, että Trump tulee voittamaan. Kumpi vaan voi tulla voittajaksi, hyvin ei. pienistä markkinaaleista kiinni kuudesta tai seitsemässä osavaltiossa. Kyllä mä sanoisin, että Trumpilla on paremmat mahdollisuudet tällä Miksi? hetkellä voittaa, mutta hy hyvin, hyvin, hienoisesti vaan paremmat mahdollisuudet. Miksi arvelet, arvel että on paremmat? Oh, no se on pitkä luento, täytyy vastata oh, siihen miksi? <laughs> um, miksi hän on paljon Systeemin takia, siis vaalisysteemi suosii republikaaneja ja sitten amerikkalaisten enemmistön tyytymättömyys on vaan sitä luokkaa siihen, mitä viimeisen hmm. neljän vuoden aikana on tapahtunut. Ja hän muistaa, uh, mitä, mikä heidän tilanteensa oli Trumpin aikana ennen pandemiaa. Uh, ja tämä Trumpin aika vertautuu hyvin positiivisesti tämän nykyaikaan. Yli 60 prosenttia haluaa, esimerkiksi New York Timesin äh, mukaan, niin haluaa huomattavaa muutosta nykymenoon ja, ja katsoa, että Trump on nimenomaan se henkilö, joka pystyy se huomattavaa muutoksen torjumaan. Tämä pitää paikkaansa. Yhdysvalloissa iso osa ihmisistä haluaa muutosta. Mistä se johtuu, Suhvi, että Trump ei ole tämän enempää johdossa, vaikka, vaikka sitä muutosta haluavien joukko on niin iso? No just näin, koska hän on niin mielipiteitä jakava hahmo ja hän on nyt hallinnut Yhdysvaltain politiikkaa kohta kymmenen vuotta ja myös se niin kuin hänen kohdistuva vastustus on hirveän vankkaa eikä hirveästi heilu, että koko Yhdysvaltain politiikkahan leimaa nyt se ikään kuin jumiutunut hyvin tasainen tilanne, että se näkyy sekä, sekä tota näissä presidentinvaaleissa että myös kongressivaaleissa ja, ja tilanne on niinku monella tapaa, Yhdysvallat on niinku tasaisesti kahtia jakautunut, että kummallakaan puolueella ei ole yliotetta selkeästi. Mm. Hei, katsotaan vähän viime päiviä. Siellä ollaan kampanjoitu. Erityisesti hän nyt kampanjoidaan näissä vaankeeni osavaltioissa, joissa ne vaalit oikeasti sitten ratkaistaan. Ja siellä on Barack Obamakin mennyt sitten Kamala Harrisin tueksi. Ja Donald Trump on McDonald'sissa esiintynyt. Mitä sieltä nousee sieltä kampanjoista viime päiviltä? No, tietysti tämä McDonald'sissa käyminen ja niin kuin Trumpin kapanen sanoo, niin hän on nyt ollut, McDonald'sissa ollut pidemmän aikaa töissä kuin Kamala Harris, joka väittää, että hän, <hansi> niin hän väittää, että Kamala Harris valehtelee tästä. Taustasta. Nuoruudessaan kuulemma oli McDonald'sissa, mutta ei siitä ole mitään todistettu. Mutta kaikki me nähdään, että Trump oli siellä McDonald'sissa töissä yhden päivän ajan, vaikka se oli tietysti tällaista lavastettua siinä mielessä, että eihän tavalliset normaalit ihmiset voineet tulla sinne, mm. sinne McDonaldsiin, koska täytyy olla kaikki turvatarkastukset ja muut kahden murhayrityksen jälkeen. Mitä muuta tulee mieleen, niin tulee kyllä mieleen eilinen Kamala Harrisin hyvin epätavallinen ulostulo siellä. Ja todennäköisesti se oli hänen virka-asuntonsa ulkopuolella, jos hän piti tällaisen, tai antoi lausunnon siitä, Kuinka Trump on uhka demokratialle ja fasistia ja niin edelleen. Eli on palattu tähän, tähän samaan argumenttiin, jota Joe Biden käytti pitkän aikaa. Siitä luovuttiin sen jälkeen, kun nähtiin, että miten se sellainen vihankylvä um, johti niihin kahteen murhayritykseen. Mutta nyt tilanne on niin tasainen ja demokraatit ovat niin suurissa vaikeuksissa. Um, he palaan siihen. <tuh> laitimaiseen argumenttiinsa. Kyllä. Ja tota, siis demokraatithan aloitti tämän kampanjansa hyvinkin niin kuin varovasti Trumpin suhteen, että puhuttiin vähän, että hän on vähän outo. Käytettiin tätä sanaa weird, jonka he sitten ottivat. Ja sitten tuli nämä murhayritykset, epäilyt murhayritykset. Mutta nyt on taas retoriikka koventunut, niin minkä takia? Ää, no tietenkin siksi, että, että vaalipäivä lähenee ää, ja sitten kyllä mä ajattelen, että sillä tavoitellaan ennen kaikkea niitä niin kuin esikaupunkien koulutettuja äänestäjiä, jotka aikoinaan äänesti voimakkaasti republikaaneja, mutta nyt joista on tullut demokraattien kannattajia esiin, yritetään saada niitä ääniä, jotka, jotka tavallaan voi olla ehkä arvoiltaan vähän konservatiivisempia, mutta jotka nimenomaan näkee Trumpin uhkana ja kyllähän tähän, tähän tota Harrison Eiliseen kommenttiin liittyy se, että että Trumpin entinen kansliapäällikkö John Kelly antoi New York Timesille haastattelun, jossa hän sanoi, että hänen mielestään Trump on fasistia ja kertoi, kertoi niistä kommenteista, miten Trump on, on ihaillut, puhunut ihailevasti Hitleristä ja, ja muita tämmöisiä esimerkkejä. Että se Harrisin äh, äh, kommentti liittyy tähän, mm -hmm. mutta mut on selvää, että et he, hän on myös äh, kampanjoinut tämän entisen kongressiedustajan Chainin kanssa, joka on... Siis entinen äh, republikaani, äh, jonka poliittinen ura sitten päättyi, kun hän kääntyi Trumpia vastaan, äh, niin yritetään tavoittaa niitä äh, list-shadin avulla myös niitä esikaupunkien äh, ylemmän keskiluokan äänestäjiä. Aivan. Kyllä. Tota, nyt on amerikkalaismerian otsikoihin noussut myöskin äh, kysymys Trumpin iästä. Tämä Joe Bidenin ikä hän oli tosi pitkään ja sehän sitten lopulta hänet sitten vetikin tuosta syrjään. Mutta Trump on tosiaankin, hän on 82-vuotias kauden lopussa, jos hänet nyt valittaisiin ja on puhuttu, poliitikko väittää, että hän olisi uupunut. Niin Markku Ruotsila. Sanopa sinä, että minkä takia, kun nyt Kamala Harris on esimerkiksi omat terveystietonsa julkaissut, niin minkä takia Donald Trump kieltäytyy julkaisemasta tässä tilanteessa terveystietoja? En ole tietoinen, että hän kieltäytyy julkaisemasta terveystietoja, enkä tiedä mikä hänen päässä on. Ainakin uutisoitu, että hän ei suostu niitä Monta asiaa uutisoidaan. Politiikassa siis, uutisoidaan uupumisia, julkaistu. jotka ei kyllä todellisuudessa näy, jos Trump joka päivä pitää vaalitilaisuuksia, niin se ei kovin uupuneelta näytä. Onko hän, hän julkaissut sitten niitä terveystietoja? En, en ole tietoinen, onko hän niin. tänä vuonna. Miksi hän ei julkaise niitä tässä tilanteessa? Siis en tiedä, mitä, mitä hänen kulk, liikkuu. En, enkä ole tietoinen, että onko hän julkaissut vai eikö ole useimmilta vuosilta tai use kaikilta vuosilta menneet käsittääkseni on julkaistu lääkärin sellainen yleinen lausunto. Uh, en osaa siitä asiasta muuta sanoa. Pitäisikö hänen sinun mielestäsi julkaista tässä tilanteessa, kun hänen terveydestään ja iästään puhutaan? On se. se yleensä, yleisesti ottaen hyvä asia, että ehdokkaat... Terveystiedot julkaistaisiin ja järjestettäisiin ihan kunnolliset äh, terveystarkastukset. Mitään laillista vaatimustahan sellaiseen ei ole, mutta olisi se hyvä, että äänestäjät saa tietää. Mm. Kuinka iso asia tästä iästä nyt tulee tässä vaiheessa kampanja kaksi viikkoa jäljellä? No siinä ei sinänsä ole mitään uutta, että, että en tiedä, onko se nyt sitten kuitenkaan se ratkaiseva tekijä. Tietenkin se on niin kun, äh, Trumpille taakka ja härisille etu, että hän, hän on 60 ja toinen on melkein 80, varsinkin kun tästä Bidenin kiästä puhuttiin niin paljon. Mm -hmm. mutta, mutta tosiaan tässä vaiheessa, kun tilanne on niin tasainen, niin on tosi vaikea sanoa, että mikä, mikä, mikä sitten on iso asia ja mikä pieni asia, mutta kiistatta se on niin Trumpille enemmän taakka kuin etu tässä Mut, Mutta kyllä amerikkalaiset on Trumpia seuranneet hyvin monta vuotta ja he on nähnyt tällaisen ikiliikkujan, tällaisen, mikä se on, Duracell-pupu, joka hyppii joka suuntaan samaan aikaan koko ajan. Äh, ei tällainen viime hetken keskustelu, jota vastapuoli yrittää kehittää, Mm -hmm. Lehdistössä niin vaikutat siihen mielipiteeseen, joka suurimmalla osa amerikkalaisista on hänestä, mm -hmm. hänen toimintaansa takia Mä jo vakiintunut. Muistan, kun, kun heinäkuussa oli Pennsylvaniassa, silloin kun Biden oli vielä vielä mukana kisassa, ja silloin tota, näin semmoisen ison bannerin, johon omakotitalon kuistilla, missä luki, että anyone under 70, että kuka tahansa alle 70, että tavallaan sellaista ajattelua, mä uskon, että on jonkun verran ja se, se tosiaan on Harrisin etu. Mm. Mutta samaan aikaan on totta, että, että kyllä Trump tunnetaan ja, ja, ne, jotka häntä tukee, niin ne häntä tukee siitä jästä riippuen. Faktahan itse asiassa on, että Trump on kiertänyt nyt paljon enemmän kuin Harris. Että tuo vaalivankkurit uh, podcast laski maanantaina, että Trump oli pitänyt 108 esiintymistä syyskuun jälkeen, kun Harris oli pitänyt tilaisuuksia vain 64. Ja, ja Trump puhuu medialle myös enemmän kuin Harris. Ja näin, Aivan, että, kyllä. Tota, te molemmat olette seurannut Trumpia vuosia. Niin Oletteko te, kun geriatrian erikoislääkärit puhuu, että, että sieltä näkyy niin, muutos ja puheet ovat pidentyneet, niin oletteko te huomannut muutosta? En ole huomannut muutosta, paitsi että puheet on pidentyneet ja niin mutta on aina harhaillut eri suuntiin. Ei, ei siinä ole mitään uutta. Kyllä ne voi, jos tilastollisesti lasketaan, niin voi olla hiukan pidempiä. Ne, se... niin. en, en mä ainakaan osaa myöskään niin kuin hmm. erottaa sieltä mitään omaa semmoista havaintoa, että, että, että se olisi muuttunut. Äänestäjien ryhmien uusjako on myöskin meneillään näissä vaaleissa. Eli siellä on perinteisesti demokraattien äänestäjiä siirtynyt republikaaneille ja päinvastoin. Niin mitä siellä sovi tapahtuu? No se on siis mun mielestä yksi kiinnostavimmista asioista näissä, näissä vaaleissa, tai itse seuraan sitä tosi paljon. Ähm, se, mitä tapahtuu, niin on tietenkin se pitkä, jo vuosikymmeniä jatkunut kehitys, että valkoiset työväenluokkaiset äänestäjät siirtyy koko ajan vahvemmin niin kuin republikaanien kannattajaksi, ja, ja Harrison pitää käydä sellaista puolustustaistelua siellä, niin kuin, niin kuin Bidenkin kävi, ja Biden... Aikoinaan 20 onnistu voittamaan vähän tänään äänestäjäryhmän ääniä takaisin verrattuna Hillary Clintoniin, mutta voiko Harris niin, niin en tiedä. Mm. Sitten samaan aikaan paljon, paljon, paljon nyt Yhdysvalloissa puhutaan siitä, että, että osa näistä vähemmistöihin kuuluvista äänestäjistä, varsinkin mustista ja latinomiehistä, näyttää kalupien perusteella kallistuvan vähän enemmän Trumpin puoleen. Kyse ei ole siis isosta muutoksesta, mutta se voi olla tosi merkittävä muutos. Että Trump... Onnistuu niin kun, myös näiden etnisten rajojen yli niin houkuttelemaan niitä työväenluokkaisia äänestäjiä. Ja, ja sitten tosiaan samaan aikaan, niin kuin sanoinkin, niin, niin se korkeasti koulutettu väki koko ajan enemmän äh, siirtyy demokraattien taakse. Eli tästä koulutuksesta on tulossa ehkä yksi keskeisimpiä jakolinjoja Yhdysvaltain politiikassa. Mistä se johtuu, että nämä mustat <coughs> nyt sitten ja latinat menee sinne? Trumpin taakse. Varsinkin latinoiden tapauksessa on kysymys tästä. Siitä jo pit, pitkän aikavälin kehityskulku. Eli silloin jo 2016 Trump sai latinoäänestäjiltä kaikista muuripuheista ja rasistiksi leimatuksi tulemisesta huolimatta enemmän, selvästi enemmän ääniä kuin kaksi aikaisempaa republikaanien presidenttiedokasta ja viime kerralla siitäkin enemmän. Ja nyt, oliko se eilen vai edellispäivänä, tuli uusin tutkimus USA Today, Suffolk Universityn tutkimus, 49 prosenttia latinosta aikoo äänestää Trumpia. Mm -hmm. Kukaan republikaani ei ole saanut sellaista Mik, lukea. Että siinä on, siinä on huomattu, hyvin huomattava ero. Mistä se johtuu? Mm. No, se johtuu siitä, että latinot on itse asiassa hyvin konservatiivisia ihmisiä enemmistöistä. Arvokonservatiivisia, talouskonservatiivisia ja myös kannattaa rajoittavaa maahanmuuttopolitiikkaa. He ovat laillisesti tulleet maahan, he haluavat sulkea sen rajan laittomasti maahan tulevilta. Um, prosentuaalisesti tai suhteellisesti suurempi osa heistä uskoo amerikkalaiseen unelmaan kuin valkoihoisista uh, kantaperäisistä väestöstä. Ja sitten vielä sen lisäksi, että he menestyy hyvin, he, heidän elämänsä oli hyvä Trumpin kaudella ja nyt ei ole. Työttömyys työttömyystulotaso. Kaikilla mittareilla mitattuna he voi Trumpin kaudella paljon paremmin. Mm -hmm. En sano ehkä kaikilla mittareilla, mutta ehkä nostaisin tuosta vielä erikseen nimenomaan sen, sen reaalitulot ja, ää, ja inflaation, koska on selvää, että tässä ka kaikissa näissä ryhmissä, ää, varsinkin duunaritaustaisilla ihmisillä, niin, niin se vaikuttaa se inflaatio kaikkein eniten, että, että kyllä ihan, ihan käppyröistä näkee, että Trumpin kaudella ihmisten reaalitulot kasvoivat voimakkaasti, ja, ja nyt Bidenin kaudella sen inflaation vuoksi niin, niin ei ole käynyt. Ja sitten nuoret on itse asiassa, niin siis Kamala Harrisia kannattaa vähemmän nuoret kuin Joe Bidenia, mikä on hieman yllättävää, koska hän on kuitenkin paljon nuorempi kuin Joe Biden, ja sitten hänellä on vanhempia kannattajia, niin mikä tämän selittää? Se on mun mielestä tosi kiinnostavaa, eikä mulla ehkä suoraa vastausta siihen, mutta, mutta tietenkin silloin niin kuin Trumpin ensimmäisellä kaudella aikuistuneet niin silloin oli niin vahva se liikehdintä että tavallaan Trumpia vastaan, oli myös voimakas ilmastoliike ja Black Lives Matter ja se niin kuin tämmöinen äh, nuorten elämässä oli vahvasti läsnä. Ja sitten varsinkin nuorten elämässä neljä vuotta on tosi tosi pitkä aika, että nyt nämä, nämä kuluneet neljä vuotta on ollut hyvin erilaista aikaa, ehkä, ehkä synkempää ja, ja sellaista niin kuin ei ole ollut vastaavaa poliittista liikehdintää, että, että että he, jotka oli 14-vuotiaita neljä vuotta sitten, niin, niin ei he ehkä myöskään hirveästi muista siitä Trumpin kaudesta ja ajattelee nimenomaan sen muutoksen kautta, että, mm -hmm. Trump tuo sen muutoksen. Ja nuorille tärkeä on myös siis Gaasan kysymys. Vaikuttaako se näihin vaaleihin jollain No osalle on. Siis demokraattipuolueessa on Hamas siipi olemassa ja ne, ne on näitä nuorempia, nuorempia äänestäjiä ja keskittyy johonkin tiettyihin osavaltioihin ja sitten vielä arabiäänestäjät. Ja, ja muslimitaustaiset äänestäjät, jotka on siirtymässä selvästi Trumpin taakse, mm, tai... koska he on no, ainakin jäämässä, kotiin tai, jäämässä, niin, jäämässä kotiin. kotiin tai siirtymässä Trumpin taakse, mutta ei ainakaan Kamala Harrisin taakse. Uh, sellaisissa luvuissa mittasuhteissa, jos perinteisesti nämä äänestäjät, arabitaustaiset mm. ja on äänestänyt demokraatteja, koska he on hyvin tyytymättömiä sen nykyisen hallinnon toimintaan. Jos Trumpista tulee presidentti, niin epäilisin, että he ovat tyytymättömiä Trumpinkin toimintaan, mutta, mutta, se on protestiääni protesti heidän osaltaan näissä vaaleissa. Ja ihan sama, samalla periaatteella niin demokraatit, Kamala Harris, Tim Wals, um, siinä on noin, noin 20-30 prosenttia yksikön laskua heidän, heidän kannatuksessaan kaikissa niissä keskeisissä uh, Äänestäjäryhmissä, jotka demokraattia on perinteisesti äänestäneet, paitsi naisissa ja, ja näissä esikaupunkilaisissa ja tietysti oman puolueen aktiiviesenistössä. Mutta, mutta tällaiset suuret demokraateille hyvin merkittävät äänestäjäkunnat kuin mustat ja, ja latinot ja todennäköisesti myös juutalaiset, niin ähm, Kamala Harris tulee menettämään 20, ehkä 30 prosenttiyksikköä siitä, mitä mm. Biden esimerkiksi sai. Mä en uskaltaisi noin suoraan vielä, vielä ennustaa, koska varsinkin näissä näissä tota, tiettyihin äänestäjiryhmiin kun keskittyvissä kallupeissa ne, ne ot, otan on aika pieniä ja silloin myös virheiden mahdollisuus on suuri, joten, joten odotan sitä, mutta su, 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 suuntana ehkä pidetään selvää, että, että näin näin käy, mutta kuinka isoiksi ne muutokset tulee, niin sitä ei uskalla kyllä muchota. Ja tietysti vaan kieliosavaltiot on ne ratkaisevat näissä vaaleissa ja erityisesti Pennsylvania, joka on se täysin olennainen vaan Niin mitä siellä nyt sitten tapahtuu tällä En tiedä, siellä Pennsylvaniassa ja to, sitten toki Georgia, on muitakin. Georgia, on Georgia jossa on esimerkiksi 16 niin. valitsijamiestä, tulee Georgiasta. Ja. Itse nostaisin Pennsylvania Michigan Wisconsin, ja, yeah. ja. Na, niin kun, jos miettii Harrisin tietä voittoon, niin hänen olisi... No, toki muitakin mahdollisuuksia on, mutta ne on mun mielestä ne, edelleen ne kaikkein keskeisimmät. Ne, ne oli viimeksi, ne oli 2016 ja ne on edelleen. Ja, äh, siellä Pennsylvania on tosi kiinnostavaa, koska siellä just on näitä eri äänestäjäryhmiä niin, että että on siellä Itä-Rannikolla, Filadelfian suurkaupunki, ja varsinkin sen esikaupunkit muistan, muistan aikoinaan. Ehkä 2019 olin siellä juttukeikalla haastattelemassa niissä esikaupunkien hyvinvoivia ihmisiä, jotka muisti, että aikanaan se, se republikaineen äänestäminen oli niin kuin täysin itsestäänselvää, että niin kuin kaikki äänesti, ja ei edes ollut mitään muita vaihtoehtoja. Ja nyt ne on kääntynyt ympäri, ja, ja siellä on paljon ihmisiä ja paljon äänestäjiä. Sitten samaan aikaan sitten Filadelfiassa, Mm, kuinka saadaan, kuinka hyvin Harry saa just nämä kaupunkien keskustojen mustat äänestäjät liikkeelle. Se on tosi iso kysymys. Jäädäänkö kotiin vai äänestetäänkö tai kuinka, minkä verran siirrytään Trumpin taakse. Ja sitten on läntisessä Pennsylvaniassa iso alue tämmöistä niin kutsuttua Trumplandia, jossa, jossa, sitten taas on tätä valkoista työväenluokkaa rakennemuutoksen kärsijöitä ja niin edelleen ja, ja miten he äänestävät. Niin Mm. Niin se on tosi, tosi olennaista. Miten se Markku analysoisi nyt näitä vaan kieliosavaltioita, mitkä, mitkä sinä nostaisit tähän? Pennsylvania on se kaikkein tärkein. Jos Trump ei voita Pennsylvania, niin se on hyvin epätodennäköistä, että hän voittaa nämä vaalit. Hänellä on Trumpilla siis useampia teitä voittoon, mutta melkein kaikki niistä kulkee Pennsylvania kautta. Pennsylvania. Mm. Um, ja siellä tilanne on hyvin, hyvin tasainen, mutta täytyy nostaa esiin, Jotkut äänestäjät ovat niin amissit, jotka yleensä ei äänestä. He on aktivoitumassa nyt. Amissit on aktivoitumassa? aktivoitumassa. Ihan, no, melkein ennen kokemattomalla tavalla George W. Bush ja hän kävi äänestämässä. Mutta perinteisesti hän ei, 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 ei tällaisia. Onko heitä paljon? Heitä on paljon siinä osavaltiossa. Okei. Okay. Ja, um, ja no, mitä muita äänestäjöitä? on mustat ja latinot ei ole niin tärkeä äänestäjäryhmä siinä osavaltiossa, mutta työväenluokka kokonaisuudessaan on, ja suurin osa niistä on, katsit, keskiläinen työväenluokasta on katolilaisia, ja, ja Kamala Harrisin suhde katolilaisen kirkko, katolisen kirkkoon on hyvin, hyvin ongelmallinen, ja ne, ne ihmiset ymmärtävät ja tietää sen. Mm. Sen takia Pew Research Center, um, uusin tutkimus, kyselytutkimus kertoo, että yli 60 prosenttia katolaisista aikaa äänestää Trumpia. Joo, ja, ja pätee, niin kun, Trump voittaa kaikki, äh, tai niin kun, on, on, suositoin suosituin muistaakseni kaikissa kristittyjen äänestäjien ryhmissä. Että, mm. näin. Öö, tai voi olla, joo, no, voi olla, että vähän, no. Joo. On. On, on. <coughs> no niin, hyvä. <coughs> Hei, tietysti, <coughs> joo, niin. kyllä. Yksi ilmiö, joka on noussut nyt näissä vaaleissa, on näkyvä ilmiö, on Elon Musk, joka on lähtenyt todella, todella, näkyvästi kampanjoimaan Donald Trumpin puolesta. Ja nyt sitten hän on maailman siis, ja hän on kertonut antamassa joka päivä miljoona dollaria jollekulle, joka allekirjoittaa tämmöisen vetomuksen, joka, tämä on monimutkainen systeemi, mutta sen tarkoitus on periaatteessa tukea Donald Trumpin vaalikampanjaa. Mutta Sohvi, mi, mi, mikä tässä on, onko tämä niinku laillista, onko tämä ihan ok? Mikä, mikä tämä on tämä Maskin? No nyt mä en ole no. ihan suoraan seurannut tätä, <coughs> mutta siis äh, olettaisin, että se on jo laillista. Hän, hänen siis, hän siis vetomus kehottaa Pensylvaniassa äänestäjäksi rekisteröityneitä ihmisiä vannomaan tukeaan Yhdysvaltain perustuslain ensimmäiselle ja toiselle lisäykselle. Ja tavoitteena on löytää miljoona allekirjoittajaa vaankieli-osavaltioista, jotka ovat Yhdysvaltain vaalien lopputuloksen kannalta keskeisessä roolissa. Eli vetomuksen tarkoitus on rohkaista vaankieli-osavaltioiden republikaaniäänestäjiä vaaliurheilla. Kuulostaa ihan kampanjoinnilta. Kuulostaa, joo, mutta hän pyrkii myös rek siis rekisteröimään uusia äänestäjiä. Ja se rahan käyttö siihen tehtävään, että ihmiset maksetaan siitä, että he rekisteröityvät, niin se on kyllä laillisesti hiukan ongelmallinen asia ja hänellä voi tulla siitä ongelmia, mutta Meneekö se, meneekö se raha siis suoraan näille ihmisille? Joo, mutta niin se on ollut. arpumalla. Ar arvotaan. Se on arpumalla menee, niin se, se on monimutkainen, mm, okay. monimutkainen järjestely. Ja nyt kai sitten oikeusoppineetkin keskustelevat, että onko tämä laillista vai ei. Mutta jos tämä ei olisi laillista, niin voiko se maski joutua linnaan? Äh, Sitähän on siis vankeusrangaistus van Joo. No. En osaa tuohon vastata, koska en ole lainoppinut, mutta kyllä siihen operaatioon liittyy, liittyy, mahdollisia ongelmia, sanotaan näin. Aivan. Eh, ehkä rahasta yleensä nostaisin sen, että Harris hän on kerännyt paljon enemmän kampanjarahaa kuin, kuin Trump. Että, Melkein et, miljardi. Niin, niin, se. Joo, aivan, aivan. Samalla Biden viime kerralla ja Hillary Clinton keräsi niin. enemmän rahaa, mutta ei tarvitsekaan niin paljon rahaa. Hän saa sitä näkyvyyttä ilman näin rahaa. On. Jos katsoo noita Twitter-lukuja ja ylipäätänsä noita niinko, niinko sosiaalisen median lukuja, totta kai kun Trump on ollut niin pitkään siellä, vaikka hän olikin vähän aikaa jäähyllä, niin, mutta se näkyvyys on ihan, ihan jotain muuta. Niin, rahaa tarvitaan lähinnä tähän äänestäjien rekisteröintiin ja sitten mobilisoimiseen. Siis viedään silloin vaalipäivänä fyysisesti paikalla. Etsitään, haetaan ne kotua ja viedään vaalipäivänä äänestämään, niin se on hiukan rahaa vievä vievä homma ja Ilon maskia ja, muut tällaiset rikkaat lahjoittajat on siinä tehtävässä kyllä ensisijaisen tärkeitä. Kyllä. Presidentti tota, presidenttiehdokkaat ero toisistaan erityisesti esimerkiksi Ukraina-politiikan osalla. Harris, osalta Harrisin arvioidaan jatkavan Bidenin linjalla, mutta tota, mikä se Trumpin Ukraina-linja on? So. No, siitä on ollut suht vaikea saada selkoa. Trump on lopettavansa sodan, mutta, mutta, millä keinoilla se tapahtuu, niin, niin, se on se, mihin nämä ehkä eurooppalaisten huolet kohdistuu, että, että tekeekö Trump jonkun diilin ukrainalaisten päiden yli suoraan Putinin kanssa. Että tämä on varmaan se keskeinen huoli, mutta emme voi tietää, että Trump on arvaamaton eikä mitään selkeää suunnitelmaa ole esitetty. Niin. niin Trump on tarkoituksella arvaamaton. Se on, koko pelin, pelin idea. Ähm, jos hän kertoisi tässä vaiheessa, mitä hän aikoo Ukrainan suhteen tehdä, niin ei venäläiset tai ukrainalaiset olisi olis kiinnostuneita äh, mihinkään oikeisiin neuvotteluihin, jotka siis on, on Trumpin. Mm. Trumpin ja useimpien republikaanien ähm, tavoitteena. Mutta kyllä Trump silti on näitä yleisiä suuntaviivoja siitä omasta Ukrainaan liittyvä, liittyvästä ajattelustaan esittänyt jo pidemmän aikaa. Ja jos ei Trumpia usko, niin kuin selvästi enemmistö suomalaisista ei usko mitään, mitä hän sanoo, ja puolet amerikkalaisista ei usko, niin sitten kannattaa kuunnella Zelenskiä. Hän on julkisesti puhunut siitä, mitä hän on yksityisesti Trumpin kanssa keskustellut puhelimessa näistä asioista silloin Trumpin salamurha yrityksen jälkeen. Ja sitten he tapasivat Yhdysvalloissa vähän aikaa sitten. Ja nytkin kun Ja mitä se Selenski on sanonut? Uh, kaikki, mitä Trump on hänelle kertonut, kuulostaa Ukrainan kannalta oikein hyvältä. Hän ei varmaan myöskään voi sanoa mitään muuta, että et ehkä tässä eh. kannattaa sekin ottaa huomioon. No mm -hmm. joo, uh, mutta Zelenski hän kävi täällä uh, EU-yksin ministerinomistossa, missä hän kävi esittelemässä hänen omaa suunnitelmaansa sielläkin hän kertoi no, lisää. Okei, okay, mutta mm. siis republikaanit anyways suhtautuu Ukrainan tukemiseen hyvin paljon kriittisemmin kuin, kuin demokraatit ja, ja, ja se on nyt ihan selvä asia. Ja myöskin NATO on, Trump on puhunut hyvin kriittisesti NATOsta. Sinä olet sanonut, että sinä olet republikaani ja sinä olet ollut Trumpin tukija öh. tai olet pitänyt Trumpia parempana vaihtoehtona, ainakin edellisissä vaaleissa pidit. Niin tota, pidätkö sinä edelleen Donald Trumpia parempana valintana Suomen ja Euroopan turvallisuuden kannalta? Uh, Suomen ja Euroopan turvallisuuden kannalta, varsinkin Suomen Yhdysvaltain suhteen, Suomen NATO-jäsenen suhteen, niin ei sillä ole suurtakaan merkitystä, kumpi näistä tulee uh, Valkoisen taloon. Koska Meniksei. ei presidentti. No ensinnäkin kaikki tämä puhe Suomessa, että jos Trumpista tulee presidentti, hän eroaa Natosta. Ei, ei presidentti tee sellaisia päätöksiä. Ei, hän voi erota yksin Natosta, ei. mutta hän voi heikentää sitä Naton roolia. Hän voi heikentää Naton roolia esimerkiksi silloin, kun hän oli presidenttinä, hän vahvisti Natoa. Hän näillä uhkailulla painostelulla, hyvin kovaa sanalla, julkisilla ja kulissien takaisilla painostamisella ja uhkailulla, pyrki siihen, että Nato vahvistuu. Ja hän saavutti sen tavoitteen silloin, kun Trumpista tuli presidentti. Kaksi NATO-maata, Yhdysvallat ja Iso-Britannia, ylsi siihen kahden prosentin bruttokansantuote tavoitteeseen. Mm. Jos oikein muistan, niin Trumpin kauden lopulla niitä oli seitsemän, nyt niitä on paljon enemmän, ja ne päätökset tehtiin Trumpin kaudella. Tämä oli tarkoituksena. Mitä, siis, sä, niin, mitä sä Sohvi ajattelet siitä tästä? tästä tota, Itse asiassa juttelin yhden niin diplomaatin kanssa, joka ei ole mitenkään trump mutta hän sanoi samaa kuin Ruotsilla, että on mahdollista, että, että niin kuin Trumpin hallinnassa NATO onkin vahvempi kuin Kamala Harrison, koska Trump on puhunut jatkuvasti tästä, tästä BKT ja, ja haluaa, että Eurooppa maksaa ja, ja painostaa niin kuin vahvemmin eurooppalaisia valtioita maksamaan sinne, Ni, niin, Ostatko tämän teoria? No, no kyllä, siis sama aikaan en ole varma kuinka, kuinka, tosiaan tietoista se on, enkä voi sitä tietenkään tietääkään, mutta, mutta, lopputulos on selvä. Toki se liittyy myös, myös Ukrainan sotaan ja muuhun, että, mutta että eurooppalaiset maat käyttää enemmän rahaa nyt ja varmaan se yleislinja, niin kuin käsitys on, että pitkällä tähtäimellä Yhdysvaltain suunta on poispäin Euroopasta ja eurooppalaisten pitää itse, itse ei voida nojata Yhdysvaltoihin ihan samalla tavalla kuin aina ennen. Ää, et sinänsä se on totta, kyllä, mutta, mutta sama aika että on myös kaiken perusteella, mitä on nähnyt, niin myös suht totta, että ei Trump sillä tavalla arvosta tämmöisiä perinteisiä liittolaissuhteita. Ää, ja, ja, hän tosiaan on myös valmis kaveraamaan niin kuin Putinin ja, ja Xiin ja muiden kanssa sellaisella tavalla, joka, joka sitten monia ehkä hämmästyttää. Joten... Pidätkö sinä, Sohvi, Trumpin mahdollista valintaa uhkana Euroopalle ja Suomelle? Mm, no ainakin, ainakin Ukrainalle. Kyllä mä ajattelen, että, että Ukrainalla ja Trumpilla on niin kuin, pitkä vaikea historia jo sieltä, sieltä vuoden 2019 virkasyyteen oikeuden ja silloin Trump esimerkiksi jäädytti satojen äh, miljoonien dollareiden aseavun Ukrainalle, ja, ja siellä... Ja sen perusteella, mitä olen lukenut, niin vaikuttaa siltä, että, että Trump uskoo joihinkin salaliittoteorioihin Ukrainasta ja niin edelleen. Että hänen, hänen ja Ukrainan niin kuin, henkilökohtainen suhde on ollut vaikea pitkään. Ukrainan elossa jääminen ja on Yhdysvaltain kansallinen etu. Trump sanoo näin. Mm. Mitä riskejä sinä näet siinä, että jos Trump valitaan Suomen um, kannalta? Tietysti, että koska hän, hänen tämä toimintatyylinsä on se, mikä on ja hänen, hänen sanastonsa ja sanankäyttönsä, mikä on, niin ja Trump, Trumpin toiminta tulee synnyttämään. Se on se toinen puoli. Siis konkreettisesti NATO vahvistui Trumpin presidenttikaudella, mutta samanaikaisesti Euroopassa ja EUssa mm. äh, epäluulo äh, Trumpia kohtaan ja Yhdysvaltoja kohtaan lisääntyi. Ja rikkahan on tietysti hyvin polarisoiva, ja itsekin kirjoittanut Paljon siitä Yhdysvaltain polarisaatiosta ja siitä, kuinka ihmiset ei tyylimme naimisiin keskenään, jos ne edustaa niin demokraatteja ja republikaaneja, eikä eivätkä enää niin tule toimeen. Ja, ja tota, Trump tunnetaan myös siitä, että hän on kyseenalaistanut vaalit. Ja itse asiassa aika moni republikaaneista tällä hetkellä kyseenalaistaa vaalit. Että se oli tota, 22 prosenttia republikaaneista, jotka luottaa ääntenlaskentaan, ja demokraattien äänestäjistä vaaleihin luottaa 71 prosenttia. Niin mites, mikä seuraus siinä on, että näitä vaalivä, vaali, va, vaalivilppiväitteitä levitellään niin paljon, Sofi? No kyllähän se on syönyt ihmisten luottamusta Yhdysvaltain vaaleihin ja, ja siis osana amerikkalaista luottamusta. Ja, ja, se vaikuttaa, just kuuntelin äh, podcastia siitä, äh, Wall Street Journalin podcastia, missä oltiin äh, Arizonan osavaltiossa tämmöisessä vaalitoimistossa. Ja se kuvailtiin, että se näyttää niin kuin linnotukselta, että siellä varaudutaan niin kuin siihen, että, että äh, ääntenlaskennan yhteydessä voi olla jotakin väkivaltaisia yrityksiä niin kuin murtautua sinne, että, mm. että niin onhan tämä Aika poikkeuksellista ja hurjaa. Me muistetaan Capitol Hillin valtaus tuosta, tuosta tuota viime vaaleista, kun Trump kiisti vaalituloksen. Niin mitä tapahtuisi Markku Ruotsilla, jos kävisi niin, että Harris voittaisi niukasti? Niin onko siellä seura, seurauksena jotain niin vastaavaa? Tai sitten vaikka, niin tuo, että mitä sä arvelet, että minkälaiseen polarisaatioon tämä nyt näiden vaalien ympärillä vielä johtaa? Vai johtaako? Koska, koska vaalitulostolo on olemaan hyvin tapara, niin kumpi puoli vaan voittaa, niin se toinen puoli ei tule hyväksymään sitä voittoa. Siis kummasta, kumpi puoli vaan voittaa. Jos Trump voittaa, niin useat johtavat demokraatit on ilmoittanut, että he yrittää sitten estää sen vaalituloksen vahvistamisen kongressissa. Niin kuin mm. republikaanit yritti viime kerralla. Um, demokraatit tietysti ei tällä kertaa tule puhumaan vallankaapausyrityksestä, kabinasta, mistä on sellaisesta, vaan Uh, niin. Kyllä, kyllä um, mä uskon, että Kamala Harris myöntää tappionsa, no, saana, jos hän häviää väälit, mutta en uh, usko, että hiukan lasta, tekee. hän on viime päivinä vihjallut. Mutta mihin se mutta, niin tait... tapauksessa johtaa tämä hajannus nyt näiden vaaleja yhteydessä? No niin. kyllähän siellä väkivaltaa tullaan näkemään. Missä mittakaavassa, niin en, en osaa ennustaa. Mm. Uh, mutta nähtiin 2016 heti vaaliyönä, kun Trump voitti, niin äärivasemmista marksilaiset antifa-tyyppiset toimijat Hyvin väkivaltaisesti toimi ja samanlainen tilanne koittaa. Mutta jos Trump voittaa nyt um, ja sitten jos, jos Kamala Harris voittaa, niin kyllä siellä äärioikeistossa löytyy väkivaltaisia toimijoita. Mm. Mutta tästä täytyy sanoa, että amerikkalaisten enemmistö ei luota siihen vaalijärjestelmään hyvästä syystä, mm. koska vaalivilppi on Yhdysvaltain perinne. Sitä on aina harrastettu siinä maassa. Se mut, voi olla pienimuotoista, mutta... Mutta mut se... nämä väitteet näistä vaalivilpeistä on kuitenkin kumottu kaikeissa oikeuskäsittelyissä ja viranomaiselvityksissä. <laughs> Tämä ja... ei pidä paikkansa. Tämä, siis on. Nää, mä olin vilppi, vilppi selvityksiä on käytetty ihan valtavasti rahaa, ja eikä näitä väitteitä ole pystytty todentamaan. Mutta hei, tämä on niin pitkä keskustelu, me, me mennä nyt tähän. Mutta hei, kiitos oikein paljon teille Markku Ruotsila ja Sohvi Berne. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään ensi viikolla. Moikka!